Moi kaikille, mä tein nyt tämmösen lyhkäisen video, kun oon Tekojärvellä. Mulla meni se video pieleen, niin voiko kertoa tätä tarinaa uudestaan? Joo, mä kerron. Joo, heitä vaan. No niin, heitä. Kauas voit heittää. Oho! Ei meni muuten kauas. Pablo. Sinne meni. Uskallatko Pablo mennä? Hyvä, Tiivi! Hyvä! Hienoa, Tuo, hyvä! Pablo. Tänne! Tänne Tiivi! Hyvä, Tiivi! Hyvä! Kokokaa nyt. Anna Tiivi äitille. Tiivi. Pablo! Pablo yritti mennä tuolta sitten! Nyt se meni vähän uimaa. Pablo, mene vaan! Pablo! Me! Hyvä, Tiivi! Hieno tyttö! Pablo vähän juoda. Osaaks Pablo uida? Ei se tykkää uimisesta. Ja hyvä, Tiivi! Hyvä, Tiivi! Uskallatko kokeilla? Mene hakemaan vaan Tiivi. Huutaa kylmää! Hyvä, Tiivi! Hieno tyttö! Hyvä! Pablo! Istu. Hyvä, Tiivi! Tule tänne! Tuli tänne! Tiivi, Laulu hyvä tähän. tyttö! Pago. Miksi? Laulun tuohon. Tuikkuissa. Lui, hyvä! Jaksatko vielä? Ei enää niin pitkä. Miksi? Sen takia, että se ei ole pitkä aikaa uinut, niin ettei se väsähdä. Pablo! Tänne! Papa vähän hullu. Hei, Tiivi on ihana koira. Älä niin kauas. Hyvä, Tiivi! Älä kauas. Tiivi, hyvä! Tiivi! Kerro nyt se tarina. Nyt ei heitetä hetkeä. Se putos maahan. Joo, nyt annetaan vähän Tiivi hengähtää. Niin, joskus tänne on tehty tämmönen Tekojärvi sen takia, että täältä otettiin Raision juomavesi. Se puhdistettiin Raision vesilaitoksella. Ja. Nyt se otetaan jostain muualla. Nyt mä näytän yhden. Älä mene sinne, koska tulee seuraa. Pablo! Tule tänne. No voiko sä pitää niitä sinne, koska mä menen kuvaa vähän. Lentokone! Älkähän lapset, kun noi koirat tulee perään. Niin tuolla on vesilaitos tai joku tämmönen. Tuolla menee lentokone. Tuolla. Hieno lentokone. No, Kato, tuo säpäleinen on jo hyvä, keppi. Pablo. Aha, kuinka paljon on kestänyt? Oho! Joo, nähdään jossain toisessa videossa. Moikka!